illalla tuossa videoa leikkaamassa. Ne on kaikki kyllä leikannut. Ne on YouTubessa, ihan kotisivisia. Ja pyydetään taas pysäyttää. Pysäytetään. Just näin. Ja käyn. Otetaan sitten kevyttä ravia. Kun me tullaan sinne tolpan alle, meille tulee sinne voltti. Se on totta, kun mä kaivan. Nyt me lähdetään tekemään siirtyminen käyntiin. Nyt alkaa pidätetty. Sit saat pyytää vaan. Pyydä taas. Just näin. Pyydetään ravi. Ja siis sä joudut koko ajan kuuntele, ei vaan sitä, että teetkö sä pidätteen, vaan miten se hevonen vastaa. Meillä ei ole ikinä sille, ei ole ikinä yhtä apua, joka aina toimii. Ja vielä vähän lisää. Vielä vähän lisää. Noin. Ja hidastetaan. Hyvin tulee takaa. Kuva koko rata leikkaa. Pyydetään sitä taas lisäämään lävittäjällä. Meillä on ollut koko ajan iltasi aina himas koko rata leikkaa. Kosketat vähän raipalla sinne. On se mahtavaa, kun säkin tuet häntä tuossa tallille ja muuta. Ja hidastetaan. Joo, kyllä meillä molemmat suoja vielä. Pidetään laajentaa. Siinä on hyvä lauta. Suuremmat ympyrää, että se menee aidoille saakka. Aidoille saakka. Aidoille saakka. En oo laukkauttanut sen eilen. Tää on uusi laukka varaus. On hyvä laukka. Vielä tarkemmin saat viedä sen sinne aidalle saakka. Samalla joudut ohjaamaan tässä laukassa. Jos se tuntuu, että se laukka kärsii, niin vähän pohjattaa sitä rajaa. Pikkasen saa liikkuu enemmän eteen. Vielä vähän. Noin. Ja laukka pyörii. Se on nimenomaan se, joka on se pointti. Sitten me jatketaan tämän ympyrän jälkeen koko uraa pitkin. Laukka. Pointti pyöriminen säilyy. Noin. Siinä on se rytmi. Sama loikkaa tuossa rapaakko tuli puhki. Mutta rentoutuu kuitenkin, et et jää polvilla puristamaan, vaan silloin kun tarvii apua. Nyt joudut vähän auttaa, nyt se laukka lähtee kärsii. Tullaan ympyrälle. Sä taas rentoutat, päästät polvilla vähän irti siitä satulasta. Ei jää puristaa, välillä vähän